Pitäis löytää nyt semmonen jäinen kohta täällä, niin... Tossa oli se jäinen kohta. Onkohan täällä lisää jäisiä kohtia? Kyllä tää niinku mun mielestä naisille tämmöset ABS:t ja tällaiset jutut, niin nää on kyllä luistonestot, niin nää on tärkeitä juttuja. Anteeks nyt vaan. Niin? Me on ajanut 70- ja 80-luvun romuilla. Me on tässä omistan ikinä yli 90-luvun menevää autoa. Niin minä en ollut yhtään ainutta kolaria edes meinannut ajaa. Montos sinä? En mä itse asiassa ole ajanut kuin yhden auton katon kautta ympäri, mutta se johtui ihan siitä, että mä nukahin rattiin. Sitten lähdettiin poliisiauton kyydissä tuohon Nastolan terveyskeskukseen ja katsomaan vähän, että mitä kävi ja missä. 91 vai 2? 91. Pakko mennä. Katos, nyt on ihan jäinen kohta. Vedäs lätkälattia. Nyt on kaasupohjassa. Tää on naisille oikein hyvä. Keskimääräiset naiset on parempia kuskia kuin miehiä. Tätä ei voi saada niinku... Nyt tuli pitoa, niin se lähti. Tää on just naisille suunniteltu tällainen. Tällaiset ominaisuudet. Se on vähän tämmöstä sopimista. Sovimista. Niin, mutta luojan kiitos, minussa ei ole tippaakaan vemakkovikaa. Että ole siinä niin, että mun pitää tommosen sovimistikaan niin kuin elää täällä. Muistaakseni sä ihan itse valitsit tällaisen. Katos nyt, kun painetaan jarru pohjaan, niin tääkin on naisille. Mä voin ohjata tätä autoa ihan tässä niinku turvallisin mieliin ja ei mitään. Ja no tääkin niin on ihan naisille suunniteltu ominaisuus. Ja sun takia loukkasit mun herkkää mieltä näitten autoasioiden takia. Mun on pakko mennä nyt Tokmannille ja ostaa kilo suklaata. Ihan sun vika. Älä sitten älä mulle valittaa, että mie vaan lihoja. Se on sun syy. Mun syy. Jos mä en aja tätä autoa Tokmannille, niin näin ei pääse käymään. Kyllä sinä muuten ajat tai sä oot kuulla siinä raasun kuoleen. Mites se joulus? Just tätä niin jos tarkoitan. Lähetäks me Tokmannille? Joo, mie käyn sitten. Onko siinä halpa siinä se, mikä se on se neste? Vai ei kärkkää? Siinä ole mikään halpa, mutta sitten taas toisaalta jos ajatellaan sentti sinne tänne nos. Mut hei, tiedätkö mitä? Niin. Eiks me olla menossa kärkkäsemaan? Niin. Niin mehän vaan kärkkäiset hakee sit suklaata. No mennään sinne kärkkäiselle. Niin. Eiks se ois niinku parempi? Ei tarvi, kun me ollaan nyt tässä, niin ei se tarvis. No kaumaan kärkkä. Joo. No kaumaan kärkkä. Sitten ei kata sitäkään vaaraa, että sinä et vielä suklaakauppaa. No mitä vaaraa? Että sinä vielä minua suklaakauppaa. Nyt mä en taas niinku ihan niin, ymmärtänyt suoraan sanottuna. Minä olin taas ovelampi kuin sinä, kun uhkasit, että sinä et vielä minua suklaakauppaa. Mutta minähän voin vaikka siitä karata siitä kärkkäisen tankkaan pisteelle juosta täysin sinä kautta. Juokset sä täysin? Mitä? Ei näillä kiloilla. Ja lisää tulee. Voiko on sun rahaa ostaa sulle rullaluistimet? Hei, mehän joskus rullaluistit oli ihan sikana. Mut se loppui siihen, kun me koirakaan. Niin alamääs, niin kato, kun sanon aina koiralle vasen oikein, niin unohdin sanoa, että oli mietteessä ne, että vasemmalle ne koira veti suoraan ja me käännyt suoraan toinen kulki on vähän. Onks Kotkassa ja vielä, kulkeeko siellä laiva vielä sinne saareen? Ei sen mene kuin yhteysalukset. Olis kiva päästä sinne tällaiselle kelille. No ei kuule hollu. Mä nauttisin. Siehän voit mennä sit yksinään. Niin lähetäänkö Lappiin? Minne me mennään?
Minne mennään? Ei mennä lattia. Lähetäänkö karhun pesälle? Ei mennä. Miksei? Vaunulle. Vaunulle? Mut meillähän on aina... Ai vaunulle ja lähtee karhun pesälle. Mitenköhän me päästäis lähtemään? Pystytään... Kesällä ei tarvitse kaasua lämmitykseen. Ei niin. Muutenkin se on niin paljon helpompaa. Ihan oikeesti. Sä tulet huomaamaan. No tän lastenkin kaakelta hän oli... Kun me oltiin tosi ikäviä ilmoja. Ei päässyt minne ja uiskentelemaan ennen kuin pystyn olla oikein ulkona. Koko ajan oli pimeetä. Mut ajatteleeko kesällä lähdetään? Tuo vaikka... Mennä, siellähän oli ihan hirveän hienoja niin grillipaikkoja. Hei, sit meidän pitää tehdä sellainen juttu, että tai heti tossa... Sanotaan tossa toukokuun tai huhtikuun jälkeen mun mielestä voi jo lähteä menee. Tammi, helmi, maalisuuden. Niin, mä pitää ton pikkusen mennä. Mut siis kato, sit se mahdollistaa sen, että tota... Mut se unohittaa yhden jutun. No. Elmi. Sehän on sovittu, että sit, jos se tapahtuu, sillä pitäis niinku... Niin, mutta eikö se mene tonne? Vai minne se mene? Niin se poikii täällä. Niin. Mutta... Ja oliks se silleen tonni per pentu? Ei, kun ne on tota, noussut hinta. 1,5 tonnia. Eli... No joo, se tehdään siinä se... Niin, mutta mä lasken, katso, siinähän oli syksyllä, niin sillä alkaa tammi-helmikuun, viimeistään helmikuun alussa. Ja 2 kuukautta helmi, maalis, huhti, se, sit siitä 7 viikkoa, niin se on huhtikuun lopun toukokuun alussa noin. Mutta sehän sopisi ihan hyvin sit suunnitelmiin. Niin kyllä. Mut siinä on sit 8 viikkoa. Mikä 8 viikkoa? Eikö ne on vasta 7-8 viikkoisena luovutusikäisenä? Niin, kun mä laskin. Niin. Niin, 2 kuukautta kantoaika ja siihen plus 7 viikkoa. Kertaan kumminkin sit 7 viikkoa. Niin. Kauhean kun pitää puhua tälleen näin jännästi. No miten jännästi? Mä lasken tälleen, jos sillä alkaa tammi, viimeistään helmikuun, niin voin helmikuun laskea siihen. Helmi, maaliskuun loppu, huhtikuun alku. Ja se on viimeistään toukokuun puolesvälissä 7 viikkoa. Niin, huhtikuun puolesvälissä 7 viikkoa. Vai toukokuun puolesvälissä? Viimeistään toukokuun alussa. Luovutusikäsi. Niin, no kerkee ihan hyvin. Sit voi vaikka kiertää EU. Mut siinhän alkaa kaikkein kauneimmat siellä toukokuussa. Ei oo märkääkään sit enää niin paljon. Mutta se voitais etukäteen sopia, että minne mennään juhannukseen. Johonkin semmoiseen paikkaan, missä ei ole yhtään örkääjää tai mitään muutakaan joulukaa. Johonkin mettän kesken. Joku iloinen tubettaja tapahtuma, missä kaikki vetää selvinpäin jonkun kamera kätkään. Just. Että se olisi semmonen mun painajainen semmonen tapahtuma. Se olisi oikeesti mun painajainen. Nyt me varmaan näen semmosesta ensin. Mennään tuota Alexander Stubbin virkaanastujaispileisiin. Ne on varmaan hieno pileet. Mitä jos sinäkin liittyisit kokoomukseen? Hyvä veli verkosto. Mä en oo kertomaan sinusta. Mä oon oikeesti vihreä. Vihreä feministi.
Hyvi on oikeesti ilmi. No nyt tuli taas ajeltua toi metsätaival tuossa. Kottero. Moneskohan kerta se oli? Mikäköhän meidät viehättää? Kato! Just ajoit kuule montun päälle! Kuule, se on vähän riippuu minkälainen monta. Ihan sika syvä. Voidaanko mennä katsomaan vaikka, että kuinka syvä se oli se monta? Niin mennään nähdä sitä. Kato. Tästä muuten näkee ne montun paremmin kuin siitä. Tää on hei ihan oikeesti. Tää on korkeimmalla tää penkki. Aina löytyy tekosyy. Just. Tuossa on muuten linja-auto, mikä oli muistaakseni. Hei, kato nyt, kun sieltä tulee auto. Kato, manttu. Mä menen sen muuten. Kato, manttu. Ei siinä. Siinä on vaan vettä. Ei ole. Manttu. Mitä sitten? Niin, no mitä sitten? Ei niitten päältä tarvi ajaa. Me voidaan väistellä näitä monttuja. On sitten seuraavallakin katsastuksella niin arvot kohdallaan. Siis tokihan on totta, että kyllähän auton pitää monttu kestää, mutta... No harvoin noin monttus tietä oli, missä me äsken ajattelin oikeasti varten. Montun tästä. On sun oikeesti hankalaa. Älä. Mulla on 60 vauhtia. Niin, mutta ei sun tarvi ajaa näin kovaa. Mitenköhän kovaa sitten rouva haluaisi, että... Mitenköhän kovaa rouva haluaisi, että ajetaan moottoritiellä 60. Mitäköhän sitten tapahtuu, kun tulee ne vähimmäisnopeusrajoitukset voimaan? Ei täällä ole kukaan poliisi, täällä on vaikka 20. Entäs ne lajitoverit sitten tuolla takana, joku ajaa 20-80 alueella? Selitäks mä sit vaan jollekin? Joku tossa on nyt tollanen vihanen emäntä, mikä huutaa, ettei saa ajaa kovempaa. Kato, manttu. Niin on, niin on. Väistetään montut. Monttu. Tosti joutuu nyt ajaa vähän tuon päälle. Huomaatko just yhtään, että mulla on aika paljon unimetta? Ei. Ai ei. Kyllä me olin tänäänkin kateet, ennen kuin sinä vaan kuorsaat ennen 17 heräsi. Kuule, siihen on yksinkertainen lääke. Laitetaan se pää siihen tyynyyn ja yritetään ottaa hyvä asento. Ja se sitten joko toimii tai ei toimi tai tälleen. Mä oon nyt viikon. Tää on muuten mennyt karmeeseen kuntoon muuten tää Artjärven tie. Ootsä huomannut? Tää on ihan niinku tällainen mun. Ei tää enää huonossa kunnossa ole, kun tää ajeltiin vähän useammin. Minkähän takia ne yleensä ne tiekarvut piti hävittää? Olis pitänyt... Siis tää yhteiskunnan rakenne on mennyt sellaiseksi, että täällä niinku halutaan luksusta. Mut sitten taas toisaalta, niin sitä ei osata niinku ajatella sitä asiaa, että se luksus maksaa. Ja jostain se raha pitäisi tulla. Niin miksei tätäkään nyt voisi oikeesti muuttaa? Mä en tiedä, oliks ne öljysoratiet mistään kotosi joskus aikonaan. Mut jos tää muuttais soratieks, mikä lanattais ja savettais ja tasotettais järjestelmällisesti, niin sen hoito olisi paljon halvempaa. Muistatko lapsena, niin se oli ihana kävely. Ai niin siis savitiellä? Niin. En muistan aina sen, minkälainen tuntuma se on varmaan. Tosin silloin, kun oli huonot kelit, niin se savitie meni ihan kauheeseen. Lä.
lähinnä niin kuin syksyllä ja keväällä. Mutta se oli talvella ihan hyvä ja tota, kesällä se oli hyvä. Siellä oli nyt muutama aika siellä vuodessa, että tota, ne oli tosi huonossa kunnossa. Ja sitten kun olisi vaan ne tiejyrät ollut edelleen, nekin muuten hävitettiin, kai nekin on ulkomaille Katainen myynyt. Kun ei täällä yksinkertaisesti ole varaa pitää tällaista tieverkkoa pystyssä, mikä täällä on, se on vaan fakta. Ei tähän olisi pitänyt edes lähteä, että kaikki pikkutiet pitää veivata jonkun asfaltin. Mun mielestä. Mä tiedän muuten senkin, että jos mä olisin päättäjänä ja mä laukoisin tällaisia juttuja, niin taas lyhdettäisi julkisesti. Mutta se on ihan tosi asia. Kyllä me pystyttäisiin toi tie pitää ihan kohtuu tasaisena ihan soratienäkin. Vai mitä oot mieltä? Ja sitten mä oon ihmetellyt tota, että katuvaloja pitää olla joka puolella ihan älyttömästi. Onhan se totta kai turvallisuusseikka sekin tietenkin, mutta mitä se maksaa? Se maksaa ihan älyttömästi. Kato mitä kraatereita täällä keskellä tietä. Ei tää oikeesti ole hyvä. Tämähän oli hyvä. Se saattele, kun skootterinkaan kiitää, että aattelin mä ajelen, niin ei varma. Aattele, jos joku vetää tommosen mahtuun skootterinkaan. No sehän on siellä. Mennäänkö tänne? Joo. Lähetään tänne. Lähetään tänne päin. Sitä. Eihän
jees, tällaisia reissuja täällä. Mennäänkö ABC-pihalle kipakalle? Se oli se supikoira silloin. Ja just silloin tuli poliisi täältä. Tosin ihan hyvä, että tulivat, koska ei sit koskaan tiedä, tollasessa voi sattua mitä vaan periaatteessa. Tässä jossain jypsä. Viljo, hei! Joo, pitää pysähtyä, se taas huikeutti. Turva päälle! Pitäisikö painaa jarrua, että lähtee pakkari pois? Olisiko pitänyt 80 yrittää kantaa tähän päin? Ei, mutta kun minä luulen, että sä teet sitä äkkijarrutuksia. Sinusta kai aina tiedä, mitä sun päässä se liikkuu. Vai liikkuuko siellä mitään? Ei siellä mitään liikkuu. Saanko tänään aikaisemmin? Tää univelka, ihan roikin. Maanantai pitäisi tehdä vielä porkkanalaatikot. Onneksi pääsee huomenna syömään. Mä aamulla kuorin perunat ja... Peruna. Mennäänkö huomenna mummille? Ei tätille, ei napsitätille. Miks tässä on ovi muuten tossa säiliön päässä? Mikä tila tuolla on? Siellä on ABC-pääkeskus. Sähköpääkeskus. Onks tuolla jotkut... Paljonkohan tossa on muuten ainetta? Toi on aika iso säiliö. Ei tiedä. Ai vetää tollasta. Majakkatie 2. Jos tässä nyt sitten polteltais tupikit. Näetkö, jos mä jarrutan, niin tää vaan menee. Joo, kyllä. Näetkö? Niin, no anna mennä. Et uskolla. Semmosta. Noin kun se on taas niin surullisen näköinen toi mittari, voisko sille tehdä jotain? On niin surullinen mittari. Nyt tunnetaan kortti koneeseen. Kyllä se tästä iloksi muuttuu. Otetaan sieltä vähän ainetta. Vain otettu aine auttaa. 20. Vain otettu aine auttaa. Mittari numero 3. Noin. Nyt tankataan. Moi. Diesel.
katsotaan, mitä sieltä lorisee. Loriseeko dieselmittarista meille painetta? Mehän emme nyt tiedä sitä oikeasti, että tuleeko tuolta oikeasti ainetta vai ei. Siinähän voi vaan lukea tällaiset numerosarjat ja... Mehän ei niinku ihan oikeasti, me ei nähdä sitä, että tuleeko sieltä mitään. Sehän voi ihan yhtä hyvin olla, että sieltä ei tuu mitään. Näinköhän toi riittää? Kohdensadan. On. Eihän sit, mistä sä tiedät, tuleeko sieltä mitään? Eihän sieltä välttämättä tuu. Niin, kyllä pitää valistaa kanssa-autoilijoita näistä tällaisista. Sieltä ei välttämättä oikeesti ihmiset tuu yhtään mitään. Muistakaa aina tarkistaa täältä mittarista. Kyllä sieltä nyt tällä kertaa jotain sieltä tuli.